Hyvää iltaa, Murusani. Joo, se olisi laumattakin jo ohi. Ja laumatta ohi ja saunassa käyty ja parin kaverin luna ja tiskattu oli päivällä ja tai tiskasin päivällä ja enpä paljon muuta tehnytkään. Nyt sattaa vettä. Yllätys, yllätys. Nyt kahtelin matonetin sivuilta Bössön varaosia. Varaosia Bössöön. Tai siis mitään varaosia, no. Olkkasit tonne on öljyjä. Hävikaukohidukia ja hyllysysarja. Mulla ei oo hyllysysarja, niin pitää ostaa semmoinen pikkuinen hyllysysarja itselle takas. Tai uusi. Että näin. Joo, mutta minä toivotan kaikille hyvää yötä. Palataan huomenna videoita vielä. Moikkaa.